No niin, moikka moi. Mä pystyn näköjään näitä slaideja itse täältä ohjelmoimaan. Olen Hämäläisen Sonja Nuorten Akatemialta. Hei vaan kaikille ja tervetuloa kesäpäiville munkin puolesta. Mä toimin täällä Nuorten Akatemialla projektipäällikkönä ja olen työssäni erikoistunut pelipedagogiikkaan ja sitten esimerkiksi hyötypelien kehittämiseen ja pelien yhteiskehittämiseen nuorten kanssa ja sitten nuorten osallistumiseen ja vaikuttamisen pelillistämiseen. Ja jos ei meidän organisaatio ole teille tuttu, niin me ollaan siis nuorten osallisuutta edistävä organisaatio ja voisi sanoa, että niin kuin nuorisoalan palveluorganisaatio. Eli toteutetaan erilaisia projekteja ja hankkeita ja tehdään yhteistyötä kaikenlaisten kumppanien kanssa eri sektoreilta, eli oppilaitosten, koulujen, nuorisotyön, kuntien, julkishallinnon ja muiden järjestöjen ja yritysten kanssa tehdään yhteistyötä ja vahvistetaan nuorten osallisuutta niissä yhteisöissä ja ryhmissä, joissa nuoret toimii. Ja edistetään osallisuutta esimerkiksi nuorten omissa opinnoissa ja nuorisotoiminnassa. Ja mahdollistetaan nuorten osallistumista ja vaikutusmahdollisuuksia esimerkiksi päätöksentekoon ja kehittämisprosesseihin. Mä pidän nyt lyhyen 20 minuutin puheenvuoron aika tämmöisistä laajoista aiheista, mutta yritän tarjota kiinnostavia näkökulmia sekä niille, joille tämä aihe on uusi, että kokeneemmillekin pelikasvattajille. Eli aiheena se, että kuinka pelejä voisi muotoilla edistämään organisaation kasvatustavoitteita ja miten pelejä ja pelillistämisen välineitä voidaan käyttää sit syvempään oppimiseen ja osallisuuden edistämiseen. Koita tarjota semmoisia näkökulmia, mitkä herättää kiinnostuksen ja ehkä tämä toimii myöskin maistiaisena sille, mitä Nuorten Akatemia tarjoaisi meidän peleihin ja pelillistymiseen liittyvissä koulutuksissa. Että, mulle ei ole kauhean tuttua eikä niin kuin mukavuusalueella pyöriä semmoisella ylätasolla, joten menen jokseenkin yksityiskohtaisiin asioihin myös tässä, mutta toivottavasti koette tämän kiinnostavana asiana. Ja myöskin motivaatio ja se, että millaisia taitoja peleissä opetetaan, niin peleissä opitaan, niin siitä aiheesta puhutaan mun mielestä todella paljon, joten käsittelen vähän erilaisia asioita ehkä nyt tässä omassa puheenvuorossani. On ehkä helppoa lähteä liikenteeseen siitä, että mitä meillä on tällä hetkellä Nuorten Akatemian meneillään ja mitä mulla on työpöydällä. Me kehitetään tällä hetkellä tai ollaan tänä keväänä kehitetty uutta pakopeliä Nuorten Akatemialla ja me toteutetaan sitä tässä Vainua Viherpesu-hankkeessa, jota me tehdään yhdessä Eetti ry ja Taksverkin kanssa ja yhteistyössä Eetti ja Taksverkin kanssa ollaan myöskin kehitetty tätä hankkeen pakopeliä. Pakopelin nimi ei todennäköisesti tule olemaan tämä, vaan nimi päivittyy tässä ja määrittyy vielä tarkemmin, mutta Vainua Viherpesu on tämä hanke. Ja me kehitetään tässä siis kouluvierailuna toteutettavaa pakopelikonseptia. Tämä on siis pop-up-pakopeli, joka viedään kouluihin ja oppilaitoksiin ysiluokille ja toisen asteen oppilaitoksille. Ja tähän kouluvierailuun sisältyy pakopelin pelaaminen ja purkukeskustelu. Eli meillä on kouluvierailijoita, jotka koulutetaan ohjaamaan tätä pakopeliä ja purkukeskustelua. Tavoitteena tämän pelin avulla on vahvistaa kriittistä medialukutaitoa ja ymmärryttää nuoria viherpesusta ilmiönä. Ja tässä pelissä käytännössä pelaajat siis ratkoo ryhmässä pulmatehtäviä ja sitten he tutkivat tämmöisen yrityksen viestintää. He saavat siis semmoiselta yritykseltä viestin kesätyöntekijöiltä siitä, että he ovat huolissaan, koska yrityksen viestinnässä on heidän mielestään jotakin epäilyttävää tai hämärää ja pyytävät pelaajilta apua asian selvittämiseen, eli tämmöisen mysteerin ratkaisemiseen. Tämä peli on konseptoitu ja kehitetty myöskin yhdessä nuorten kanssa siltä osin, että Taksverkki ry:n Challengers-nuoret osallistu tämmöisiin Nuorten Akatemian vetämään pelilabra-prosessiin, jonka tuloksena sitten kehitettiin tämän pelin niin kuin peruskonsepti. Ja myöskin tämän pelin testaaminen on osallistunut semmoisen 50-60 nuorta, ja sitten ollaan noita pulmatehtäväideoita kehitetty nuorten kanssa, ja tällä hetkellä meidän Nuorten Akatemian kesätyöntekijät osallistuu tämän pelin viimeistelyyn meidän kanssa. No, hiljattain, kun esittelin tätä meidän uutta peliä ja kerroin, mitä me ollaan tekemässä eräälle nuorten parissa työskentelevälle ammattilaiselle,
Kerroin ylipäätänsä, mitä Nuorten Akatemia tekee, että me ollaan osallisuuden edistäminen on meidän työn fokuksessa, ja sitten kerroin tästä viherpesuaiheisesta pakopelistä, niin hän totesi siihen, että Ani, että eli tämä pakopeli ei liity niinku siihen osallisuustyöhön kuitenkaan. No, se voi olla vähän hankalaa hahmottaa, että miten käytännössä nämä pelit liittyy siihen osallisuuteen, joten mä avaankin sitten vähän niin kuin sen pedagogisen muotoilun kautta siten, että miten oppimispakopelistä päästään osallisuuteen. Osallisuus tarkoittaa meille Nuorten Akatemiassa aika monia asioita. Me käsitellään osallisuutta niin kuin monissa ja kaikissa mahdollisissa tasoissa. Me käsitellään sitä nuorten oman elämän näkökulmasta. Käsitellään osallisuutta siitä, miten ihminen on osallinen yhteisöön sekä osallisuutta yhteiskunnallisella tasolla. Mutta Nuorten Akatemialle osallisuus on muun muassa kokemuksia merkityksellisyydestä, omasta merkityksellisyydestä ryhmän tai yhteisön jäsenenä. Se on mahdollisuuksia tehdä omia valintoja ja päätöksiä. Ja mahdollisuuksia vaikuttaa prosessiin, jossa nuori on mukana. Se on oman toimijuuden vahvistumista niissä omassa elämässä erityisesti, mutta sitten myöskin suuremmissa yhteisöissä ja yhteiskunnassa. Ja sitten se on mahdollisuuksia mielipiteiden ja kokemusten jakamiseen. Ja sitten se on asioiden ja ilmiöiden merkityksen hahmottamista oman elämän ja laajemmin yhteiskunnan kannalta. Erityisesti niin kun tää ilmiöiden hahmottaminen ja niiden merkitysten hahmottaminen mun mielestä vahvistaa toimijuutta ja mahdollisuuksia auttaa toimijuutta asioissa. No se, että miten pelit nyt niin kun liittyy tähän ja miten ne voi tukea tämän osallistumisen vahvistumista, niin on aika monilla tavoilla, mutta esimerkiksi sillä tavalla, että suoraan niin kuin merkityksellisyysryhmän jäsenenä niin usein peleissä vuorovaikutus muiden pelaajien kanssa, jos pelissä on muita pelaajia, niin on sen etenemisen ehto. Että se on mahdollisuus päästä niihin pelitavoitteisiin tai päästä pelissä eteenpäin, ellei ole vuorovaikutuksissa ja tekemisessä monien tai niiden muiden pelaajien kanssa. Ja pelissä tarvitaan, erityisesti pakopeleissä tarvitaan monenlaisia taitoja ja vahvuuksia. Et esimerkiksi se, että pakopelissä pärjää, niin meidän viherpesupakopelissa esimerkiksi monet tehtävät ja se pelikokonaisuudessa on sellainen, että siinä tarvitaan monia erilaisia taitoja ja vahvuuksia, monenlaista erilaista päättelyä ja hahmottamiskykyä, jolloin jokainen ryhmän jäsen on tarpeellinen ja merkityksellinen siinä pelissä etenemisessä. Ja Nuorten Akatemian pelihankkeiden testipelien palautteissa ainakin kaikissa projekteissa nousee nuorten palaute siitä, että yhdessä tekeminen ja yhteinen ajanvieto on yksi pelien pelaamisen parhaista ja motivoivimmista puolista riippumatta siitä pelistä. Ja päätösten ja valintojen tekeminen ja toimijuus, niin kaikki toiminta pelissä mun mielestä, joka ei perustu sattumaan, perustuu pelaajien omiin valintoihin. Ja siinä on se hyvä puoli myöskin, että vaikutus näkyy heti oikeassa elämässä. Välttämättä meidän tekemien valintojen ja päätösten vaikutus ei ole niin helposti hahmotettavissa ja voi myöskin olla suurempia riskejä ottaa tehdä niitä päätöksiä ja tehdä valintoja. Ja pelissä pääsee kokeilemaan niitä turvallisessa ympäristössä ja myöskin vaikutus yleensä peleissä näkyy heti, jolloin se on niin kuin kiitollisempaa ja palkitsevampaa myöskin kokeilla päätöksiä ja valintojen tekemistä pelissä. Ja yleensä myöskin pelaaja tekee jonkinlaisia päätöksiä erilaisten hahmojen entiteettien puolesta, jolloin saa omakohtaista kokemuksista niistä tuloksista ja seurauksista. Ja toimijuutta pääsee ottamaan peleissä sen lisäksi myöskin, että valintojen tekemisen lisäksi pääsee ratkaisemaan konkreettisesti ongelmia ja pulmia. Ja prosessiin pääsee vaikuttamaan esimerkiksi sillä tavalla, että pystyy luomaan strategioita ja valitsemaan oman pelityylin. Ja myöskin jo monessa määrin niin kuin määrittelemään omia tavoitteitaan pelissä. Että toki se peli asettaa jonkunlaisen tavoitteen, mutta sitten sulla on myöskin se henkilökohtainen motivaatio pelata, joka tuo sulle jonkun myöskin henkilökohtaisen pelitavoitteen siihen pelikokemukseen. Ja se pystyy myöskin vaikuttamaan siihen, että millä tavoin lähestyy ongelmia ja miten itse toimii siinä pelissä ja minkälaisia niin kuin uusiakin toimintatapoja ja rooleja itselleen haluaa kokeilla siinä prosessissa.
Mutta sitten ehkä esimerkiksi tuo mielipiteiden ja kokemusten jakaminen ja sitten tämä asioiden ja ilmiöiden merkityksen hahmottaminen, niin ainakin pakopelissä voi olla paljon vaadittu. Että ajattelisi, että pakopelissä on sellaisia hetkiä, että pelaajilla on aikaa tai niinku kiinnostusta alkaa jakamaan mielipiteitä ja kokemuksia ja käymään keskustelua siinä pelin aikana. Ei kuulu pakopelin luonteeseen. Ja myöskin sitten vaatii aika niin kun, korkeille kehittyneitä kognitiivisia taitoja ja prosessointia se, että pystyy itsenäisesti niiden pelien jälkeen reflektoimaan niitä teemoja ja käsiteltyjä asioita ja suhteuttamaan niitä sitten niin kuin omaan elämään ja maailmaan, yhteiskuntaan, että mitä merkitystä näillä asioilla on. Ja totta kai me halutaan pelaajia siinä tukea ja joskus se on niin kuin täysin tarpeellista rakentaa jotain erilaisia toimintoja siihen pelin ympärille ja jatkaa niin sanotusti sitä pedagogista kaarta joko pelin ennen tai pelin jälkeen, jotta me saadaan käsiteltyä asioita sillä tavalla, että se oikeasti vahvistaa heidän toimijuutta ja osallisuutta. En tarkoita, että tarvitsisi ruveta niin kuin pelejä ja pelillisyyttä rakentamaan ja valintoja ja pelien valintoja tekemään ihan orjallisesti minkään kaavan mukaisesti, mutta itseäni ainakin helpottaa todella paljon sen pelillisyyden suunnitteleminen ja pelien valintojen tekeminen sillä tavalla, että pystyy vähän niin kuin tämmöisiä rakenteita seuraamaan ja muutamia niin kuin tämmöisiä kasvatusteoreettisia kehyksiä hyödyntämään siinä. Että voin tarkistaa, että toteutuuko nämä kaikki erilaiset oppimisprosessin vaiheet siinä pelin aikana. Pitääkö mun täydentää sitä prosessia jollakin tavalla? Tai että voinko mä vahvistaa sitä oppimista jotenkin? Käytän esimerkiksi tätä tunnettua kokemuksellisen oppimisen kolmin kehää siinä, että tällä pelillä itsessään tarjotaan tämmöinen vahva kokemus tai elämys, jonka kautta pystytään tarkastelemaan erilaisia näkökulmia aiheesta ja ilmiöistä kriittisesti uusien oivalluksien saavuttamiseksi tarjotaan oleellinen tieto sen aiheen käsittelemiseksi. Mutta sitten tämän reflektion kautta pystytään hakemaan syvempää ymmärrystä ja pohtimaan, että minkälaisia merkityksiä sillä ilmiöllä oikeasti on oman elämän ja esimerkiksi yhteiskunnan kannalta. Ja tällä tavoin se osallisuus vahvistuu oppimisprosessissa. Ja sitten tämä yleistäminen ja käsitteellistäminen itse asiassa esimerkiksi meidän Vainoa viherpesu-hankkeen pakopelin kohdalla tapahtuu jo ennen tuota reflektointia. Että me tutkitaan yhdessä nuorten kanssa, että mitä me saatiin selville siitä, että minkälaista viestintää ne yritykset teki. Ja sitten käsitteellistetään se ja havaitaan, nuoret saa itse sen oivalluksen kokemuksen sitä kautta, että tämähän on itse asiassa laajempi ilmiö, tämä on tunnistettava ilmiö ja jopa nimetty ilmiö, jolla pystytään yhdessä nimeämään se, että tämä on viherpesua. Ja tämä on ihan oikeasti laajempi ilmiö kuin yksittäisten organisaatioiden tekemä asia. Toinen tämmöinen kasvatusteoreettinen viitekehys, mitä hyödynnän paljon, on tutkiva oppiminen. Usein jo pelissä eteneminen ja sitten ne pelin tavoitteiden saavuttaminen edellyttää tämmöistä tutkivaa lähestymistä ja tutkivan prosessin läpikäymistä, joten tähän prosessiin voi sitten loistavasti muotoilla sisään myöskin nämä käsiteltävät pedagogiset teemat. Ja tutkivassa oppimisprosessissa toiminta lähtee kysymyksen tai ongelman määrittelystä. Sen jälkeen kerätään tietoa, jota tarvitaan, että saat laajempi ymmärrys siitä aiheesta, mitä käsitellään, tai sitä ongelmasta. Pohditaan ratkaisuvaihtoehtoja ja lähdetään ratkomaan sitä ongelmaa. Kokeillaan ihan erilaisia ratkaisuvaihtoehtoja ja sitten arvioidaan, että miksi ratkaisu onnistui tai miksi emme onnistuneet ja mitä voimme tehdä toisin seuraavalla kerralla. Ja peleissähän prosessi etenee suurin piirtein näin myöskin. Kun peli tarjoaa jonkunlaisen ongelman, sen jälkeen täytyy lähteä kartoittamaan, että miten informaatio meillä on sen ongelman ratkaisemiseksi ja sitten kokeilemaan sitä, että sopisiko mitkään meidän keksimät ratkaisuehdotukset. Hyvin pitkälti tällä tavalla menee myös pakopeleissä ja ongelmanratkaisuprosessi. Samaa kaavaa noudattaa. Yleensä jos meillä on esimerkiksi järjestöllä tai kellä tahansa nuorten kanssa toimivalla taholla on jonkunlainen kasvatustavoite, niin siinä on kyse joko siitä, että
että me halutaan ohjata ihmisiä jonkun tietyn tyyppiseen toimintaan tai sitten vahvistaa heille jonkunlaista toimintaa. Tai sitten toisena vaihtoehtona on se, että meillä on joku teema tai aihe, mistä me halutaan ihmisten sisäistävän asioita tai ymmärtävän asioita paremmin. Ja voisi voida laittaa tähän tilanne myöskin, että mistä me halutaan ihmisten oppivan, mutta oppiminen voi tarkoittaa myöskin vaan sitä, että kerrotaan tietoa, kunnes se pysyy päässä. Ja mun mielestä ymmärtäminen ja asian sisäistäminen on jo ihan eri tasosta. Siinä, jos asian on ymmärtänyt ja sisäistänyt hyvin, niin silloin on mahdollisuus myöskin paljon paremmin soveltaa sitä tietoa omassa elämässä ja ymmärtää merkityksiä esimerkiksi yhteiskunnassa ja omassa elämässä. Peli tarjoaa monenlaisia elementtejä siihen, että miten me voidaan käsitellä näitä asioita ja kuinka me voidaan vahvistaa tietynlaista toimintaa tai sitten ymmärryttää erilaisia ilmiöitä ja asioita. Leikillisyys on tietysti sellainen elementti, mikä me tiedetään, että löytyy kaikki peleistä. Mutta pelit voi olla paljon muita leikillisiä lähestymistapoja, helpompi heittäytyä mukaan sen takia, että ne säännöt ja tavoitteet peleissä luo jotenkin sellaista turvaa, jossa aikuisenkin on paljon helpompi heittäytyä ja lähteä mukaan leikinomaiseen toimintaan. Esimerkiksi pakopeleissä on tosi selkeät säännöt ja tavoite, aikapaine. Monesti pakohuoneessa on myös paljon heittäytymistä tukevia ja tunnelmaa luovia elementtejä. Ja sitten toimintapelissä pohditaan, että minkälaista toimintaa pelaajissa halutaan vahvistaa. Se voi vaatia joko paljon toistoa siinä pelissä, eli sen pelin pelaamista useita kertoja, tai sitten sen toiminnan tekemistä monesti pelin ulkopuolella, tai sitten reflektoivaa keskustelua ja tietoista soveltamista. Se ei aina pelkästään se niin kuin toiminnan toisto pelissä riitä. Mutta esimerkiksi ongelmanratkaisuprosessi pakopelissä voisi olla hyvä esimerkki, mikä on niin kuin siirrettävissä oikean elämän tilanteisiin myös se prosessi, millä tavalla niin kuin tutkitaan sitä tietoa, informaatiota, mitä on saatavilla, määritellään, että mikä se ongelma on, ja lähdetään kokeilemaan erilaisia ratkaisuehdotuksia, niin sen saman ongelmanratkaisun prosessi voisi siirtää ulkopuolelle siitä pelistä. Ja sitten vuorovaikutus, että minkälaista vuorovaikutusta pelaajien välillä halutaan vahvistaa, niin sellainen peli valitaan. Jos halutaan esimerkiksi osallistujat oppii antamaan toisilleen ryhmässä enemmän tilaa ja toimimaan paremmin tiiminä, niin oikein soveltuva voisi olla esimerkiksi sellaiset lautapelit, jossa kaikilla on joku merkityksellinen oma roolikortti, ja että roolit on todella hyödyllisiä pelissä pärjäämiselle. Pakopeli ei tähän ole aina kaikista sopivin, koska kommunikaatio kehittyy kyllä hyvin, mutta ryhmät tarvitsee joskus tukea siihen, että kaikki saa tilaa. Ja yksittäiset pelimekaniikat ja niiden yhdistelmät voi olla ratkaisu näihin edeltäviin, esimerkiksi vuorovaikutuksen harjoittelemiseen tai toimintaan pelissä, esimerkiksi Codenames-lautapelissä rajoitettu kommunikaatio tai yksi yksittäinen mekaniikka pakottaa ihmiset purkamaan keskustelullisesti erilaisten sanojen merkityksiä ja tarjoaa monipuolisia mahdollisuuksia. Voisi olla hyödyllinen esimerkiksi kielen opetteluun tai erilaisiin ajattelu- ja kielen tuottamisen harjoituksiin. Ja systeemit on pelimekaniikkojen yhdistelmiä. Pelin avulla voidaan hyvin mallintaa sitä, että miten asiat ja ilmiöt systeemit oikeassa maailmassa toimii. Esimerkiksi pandemian lautapelissä ne mekaniikat systeeminen ilmentää tosi yksinkertaisesti sitä, että miten pandemiat toimii ja miten niitä pyritään hallitsemaan. Maailma ja ympäristö. Kaikkea ei tarvitse sanoa tekstissä ja kaikkia tietoa, mitä halutaan välittää, ei tarvitse ympätä tekstimuotoon, vaan esimerkiksi maailma voi ilmentää ja tämmöinen environmental storytelling, että ne syötteet, mitä halutaan antaa ja tietoa, mitä halutaan antaa, voi syöttää sinne maailmaan ja ympäristöön. Ja roolit, totta kai vahva kokemus siitä, jos omaksuu itse uuden roolin, saa uutta perspektiiviä, pääsee harjoittamaan empatiaa sen kautta, pääsee kokeilemaan olla toinen. Ja hahmojen kautta näkökulmia käsiteltäviä asioita voi tuoda hyvin, hyvin toimivalla tavalla sillä tavalla, että on uskottavampaa ja kiinnostavampaa, jos viesti välittyy sen kautta, kuka hahmo on ja mitä hänelle on tapahtunut, tai mitä hän sanoo ja tarvitsee, kun se, että esimerkiksi hahmo vaan selittää asioita. Ja tarinat on se ehkä tutuin ja viimeinen. Mä näytän vielä, vilautan äkkiä mun yhteystiedot tästä. Voi ottaa yhteyttä, jos tarvitte. Haluatte kysyä käsittelemistä, niin aiheesta hyppään tuonne Discordin ja YouTube-chatin puolellekin, jos siellä haluaa keskustella mistään näistä aiheista.